Rookit. Heillä oli yli 20 pisteen ero Ukrainan pariin olena Fedorovaan Anna Pismenskaan. Hanna Staling, Alicia Black oli tosi hyvä ja he hyppäsivät kolmanneksi. Ehkä pieni yllätys, että esimerkiksi Saksan pari Tina Puntsel, Nora Subsinski jäi alkukilpailussa brittiparin taakse. Mutta nyt alkaa siis loppukilpailu ja sehän alkaa tietenkin nollilta. Alkukilpailulla ei ole mitään muuta merkitystä kuin se, että käännetyssä paremmuusjärjestyksessä mennään. Ja kuten parikilpailuissa aina, tässä on kaksi ensimmäistä niin sanottuja helppoja hyppyjä, eli määrätty kerroin on kaksi tasaan ja tämä on esimerkiksi eteenpäin 1,5 volttia taittaen Iiralla ja Tainalla oikein hyvä. Sehän on niin, että nyrkkisääntö on se, että jos 50 pistettä tulee, niin silloin on oikein loistava hyppy. Ehkä Iira ja Iira Laatunen, Taina Karvonen eivät tästä ihan 50 saa, mutta kyllä tästä hyvät pisteet tulee. Ausführung 7, 7,5, 7, 7, Synchronität 8, 8, 7,5, 8, 8. Hyvä samanaikaisuus, samankaltaisuus, eli tuo synkro, siitä tulee kaikilta 8, jäävät voimaan ja tekniikasta molemmille 7. Ihan hyvä alku, 45,6. Vilo Kormos, Flora Kondos on tämä pari. Juuri toisin päin kuin nimi tuossa. Ei, kyllä se on sittenkin niin, että kyllä Villo Kormos on vasemmalla aivan oikein tuossa, eli takempana tässä kuvassa. Pronssimitalistit täältä jo parikilpailusta 10 metrin kerroshypyistä. Se oli vaan niin surullinen kilpailu, että siinä ei ollut kuin 3 paria, joten se ei vielä välttämättä paljon kertonut, mutta joka tapauksessa mitali mukanaan. Unkarilaiset tästä kisasta menevät ja hyvä on tämä hyppy. Niin kuin moneen kertaan on jo sanottu, kilpailijat saavat hypätä vaikeankin hypyn tässä ensimmäisellä ja toisella kierroksella, mutta säännöt määräävät, että oli hyppy mikä tahansa, sen kerroin on 2,0, joten kovin vaikeita hyppyjä kukaan ei tähän ota. Tämäkin oli yllättävää, että taaksepäin 1,5 volttia kierteellä, puolella kierteellä meni ja pikkuisen paremmat pisteet. 7,5 tulee tuosta tekniikasta, eli siinä tulee ero suomalaisiin, 46,8, eli 1,2 pistettä paremmat kuin suomalaisilla. Inge Janssen, uusi Freitag vasemmalla. Hollantilaiset eteenpäin 1,5 volttia taittain, eli sama kuin Iira Laatusella ja Taina Karvosella heidän avaushyppynsä. Pikkuisen roiskeinen on Janssenin veteen tulo. Se oli erinomainen samanaikaisuus, samankaltaisuus. Siitä ei varmaan mitään ongelmia tuomareilla ole antaa hyviä pisteitä, mutta sitten tuo Inge Janssenin veteen tulo on roiskeinen ja se tarkoittaa tietysti tekniikasta vähän heikompia pisteitä, nimittäin siinähän on 4 tuomaria, jotka arvioivat tekniikkaa, niistä 2 keskimmäistä jää voimaan. Sitten on 5 tuomaria, jotka tuo oikeanpuoleiset 5 tuota synkroa, eli samanaikaisuutta, samankaltaisuutta ja sen jälkeen 3 parasta niistä jää voimaan, eli tuo yhdenaikaisuus on vähän enemmän arvostettua. 46,2 eli 60 osaa vähemmän kuin Unkarin parilla, mutta 60 osaa enemmän kuin Suomen parilla. Eli tasaista on niin kuin sopii odottaa 2 kertoimisissa hypyissä. Diana Chaplieva, Nadessa Basina, Venäjän pari. Eteenpäin hyppy. Ja sehän on siisti. Totta kai näille kilpailijoille valtava helppo hyppy, mutta ainahan siinä on tuo samanaikaisuuden vaatimus, joka voi olla minkälaisessa hypyssä tahansa vaikea. Kyllä se aika lailla erinomainen hyppy oli ja melkein 50 pistettä ja ykköseksi tässä vaiheessa. He olivat siis 5. alkukilpailussa, 4 paria vielä jäljellä. Tiina Puntsel, Nora Subsinski, ehkä heiltä odotettiin pikkuisen enemmän kuin 4. sijaa alkukilpailussa, mutta sehän oli alkukilpailu, nyt ollaan sitten loppukilpailussa ja
kaikki voi vielä muuttua. Sisäänpäin hyppy. Se on erinomainen, samaa tasoa kuin äsken Venäjän parin hyppy. Ei ole vielä 50 pistettä nähty, joko se tästä sitten nähtäisi. Korkealle nousevat molemmat, hyvin ilmava hyppy. Ausführung 8, 7,5. Synchronität, alle Kampfrichter, die 8,5. Hyvät veteentulot molemmilla, mutta ei vielä 50 pistettä, 49,2. Eli Zapeljeva Basina edelleen johdossa 60 turvin. Samat pisteet tuli tästä. Ja sitten Hanna Staling, Alicia Black, jotka olivat jopa voi sanoa pienen positiivisen yllätyksen tekivät tuossa alkukilpailussa olemalla kolmansia. Heillä on myös tuo sisäänpäin hyppy, jonka näimme äsken Puntsel-Subsinski-parin tekevän. Ja hyvä on sekin. Hyvä on sekin. Jälleen voisi arvuutella, että joko nyt tulee 50 pistettä, mutta turha sitä on arvuutella. Kohta näemme pisteet ja aivan sinne samoille haminoille varmaan kuin edelliset. Niin Venäjän kuin Saksan parikin sinne 49 pisteen päälle. Ausführung 8, 7,5, 8, 8. Synchronität 9,5, 9, 8,5, 9, 9. No niin, sieltä se 50 pistettä tulee ja vielä aika reilusti. 51,6. 9 samanaikaisuudesta tuosta synkrosta kaikista tuomareista jäi jäljelle se 9. Se oli hienoa. Sitten Ukrainan pari, joka oli alkukilpailussa kakkonen. Heillä on sama hyppy kuin kahdella edellisellä parilla. Eli Olena Fedorova, Anna Pismenska. Ja kyllä se on komea. Execution 8,5, 8,5, 6,5, 7. Kolme hopeaa tällä parilla näissä kilpailuissa 2010, 12 ja 13. Ja 51 pistettä jäävät pikkuisen Staling Blackin taakse 60, mutta kakkosiksi komeilla pisteillä. Tekniikasta vähän jäi uupumaan verrattuna brittipariin. Ja sitten ylivoimainen voittajasuosikki. Viimekin se on itse asiassa viisinkertaiset Euroopan mestarit Francesca Dallapeella vasemmanpuoleisella eli taimaisella. Ei ole mitään muita kuin kultamitaleja tässä kilpailussa. Ja aivan upea, se on varmasti kovimmat pisteet, vaikka ei tuosta nyt silmämääräisesti maallikko hirveätä eroa näe mihkään edellisiin, mutta olihan siinä ilmavuutta, tekniikkaa ja yhdenaikaisuutta. Ausführung 8,5, 9, 8,5, 9,5. Synchronität 9,5, 9,5, 9, 9. Upeat veteen tulot. Ja se näkyy komeasti pisteissä 53,4 ja johto ensimmäisen kierroksen jälkeen. Villo Kormas,
Flora Kondos hyppäävät ja sinne Iira Laatunen, Taina Karvonen jäivät tuon mainoskatkon alle ja heillä ei ihan parhaalla mahdollisella tavalla tullut tuo toinen hyppy. 43,2 tuli heille ja 88,8 oli näiden pakollisten jälkeinen pistemäärä heillä. Ongelmia on myös Kormos ja Kondos parilla. Itse asiassa isompia ongelmia minun mielestäni kuin Kormoshan melkein liukastui siinä. Ja kyllä 38,4 ja he jäävät suomalaisparin taakse näiden pakollisten kahden kertoimisten hyppyjen jälkeen. Ja varsinkin siellä tietysti Kondos oli hyvin pettyneen oloinen. Inge Janssen, uusi Freitag. Freitag on tuolla vasemmalla puolella. Heillä on ulospäin hyppy. Toisen kierroksen hyppynä, eli hyvin helppo. Ja se on yhdenaikainen. Siinä oli tämän kierroksen ylivoimaisesti paras noiden kahden hiukan epäonnistuneen Suomen ja Unkarin pari hyppyjen jälkeen. Execution 7, 7.5, 7.5, 7.5. Synchronization 8.5, 8.5, 8.5, 8.5. Ausführung 7, 7. Erinomainen synkro. 48,6 ei vielä 50 pistettä tälläkään kertaa heille, mutta todella hyvät pisteet kuitenkin ja 94,8 on reilu johtoasema kolmen parin jälkeen. Sapeljeva Basina, heillä on puolestaan sisäänpäin hyppy, eli kun tuo puoli volttia vain tulee, niin se nimitys on pelkästään hyppy, eli ei sanota sisäänpäin puoli volttia, vaan sisäänpäin hyppy. Ja siisti. Execution. 8.5, 7.5, 8.5, 8.5. Kauniit ojennukset ja niin on myös etualalla oleva. Ja aivan yhdenaikaista. Tästä täytyy tulla hyvät pisteet. Aivan loistavat veteen tulotkin. Kyllä yli 52,8. Valtavat pisteet. Samat pisteet kuin Kanjotto Dalla P otti ensimmäisestä hypystään. Eli kilpailun parhaat, jaetut parhaat pisteet. Ja ansaitusti. Sitten Saksan pari, Puntsel Subczynski. Veteen tulo on vähän Puntselilla roiskeinen ja siitä tullaan ehdottomasti vähentämään pisteitä, eli nyt ei 50 pistettä tarvitse haaveilla tästä. Se on niin pienestä kiinni. Oikeanpuoleinen kilpailija siis näin roiskeinen veteen tulo. Se tarkoittaa ihan kylmästi sitä, ei pysty hämäämään. Tarkoittaa sitä, että se ei ole ihan oikeassa asennossa tullut veteen silloin nuo roiskeet tulevat. 47,4 on kuitenkin ihan hyvä pistemäärä. Kakkoseksi menee tässä vaiheessa, kun neljä paria on toisen kierroksen hyppynsä tehnyt. Ja sitten loistavan alun tehneet ja koko alku kilpailun loistavasti hypänneet Starling Black Isosta Britanniasta. Ulospäin hyppy heillä nyt. Ja kyllä se vaan melkein yhtä hyvää näyttäisi olevan kuin se ensimmäinen, josta tuli yli. Tai siitä tuli 51,6 pistettä siitä sisäänpäin hypystä ja nyt sitten ulospäin hyppy oli samaa luokkaa. 8, 7, 8, 9, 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 9
tietenkin tulee. Ja
Se on aina loistava suoritus, kun 100 pistettä rikkoutuu näillä kahdenkertoimisilla hypyillä kahdella kierroksella. Loistavasti jatkavat britit siitä, mihin alkukilpailussa lopettivat. Kaksi paria jäljellä toista kierrosta. Olena Fedorova, Anna Pismenska. Heidällä eteenpäin 1,5 volttia taittain. Erittäin hienoa työtä jälleen. Eipä näissä helpoissa hypyissä kyllä näillä huippupareilla mitään isoa sanottavaa ole. Mistä syystä siellä itse asiassa Fedorova vähän ristii kätensä tuossa edessä ennen kuin lähtee? Se jää tässä nyt kuvassa huomaamatta, mutta joku ihmeellinen lähtövirhe ja sitä siellä vähän naureskellaan. Ja sen takia 7,5 tulee hänelle vain tekniikasta Pismenskalle. Mutta silti 49,2 ja sitten ykköspari avauskierroksen jälkeen. Tanja Kaniotto on siis oikealla, Francesca Dallapé vasemmalla. Ja heillä on ulospäin hyppy. Ensimmäiseltä kierrokselta hurjat 53,4. Roiskeisempi veteen tulo Dallapeellä kuin ensimmäisellä kerralla, mutta ei paljon sanomista ole kyllä negatiivisessa mielessä tässäkään. Tanja Kaniottolta upea hyppy. Ja kyllähän tuo samanaikaisuus siinä Dallapee. Samanaikaisuus on hyvää luokkaa. Ausführung 8, 9, synchronität 9, 9, 9,5, 9. Oi, 52,8. Kahdeksainen tuli Dallapeelle tuosta tekniikasta, kun Kaniotto otti 9. Siinä se rangaistus. Ja sitten kolmas kierros. Iira Laatunen, Taina Karvonen hyppäävät nyt sitten näitä normaalimpia hyppyjä. Sisäänpäin 2,5 volttia kerien. Siinä on kerrointa 2,7. Ai, vähän on huono tai aika roiskeinen tuo Karvosen veteen tulo. Execution 7.5, 7, 6, 5.5. Synchronization 8, 8, 8, 7.5, 7.5. 59,13 pistettä synkrosta ihan mukavaa kasia, mutta sitten tulee tosiaan 6 tekniikasta tuohon roiskeiseen veteen tuloon. Se siinä oli syynä ja 147 ja risaton pisteitä kolmen kierroksen jälkeen suomalaisparilla, kun heillä oli 7 pistettä vähemmän alkukilpailussa. Eli siihen nähden ihan mukavaa työtä. Unkarilla täsmälleen sama hyppy kuin suomalaisilla äsken. Karvonen Laatunenhan on edellä tätä paria kahden kierroksen jälkeen. Pikkuisen molemmilla on vaikeuksia veteen tulossa, ei isoja, mutta pieniä kuitenkin. Eli jos verrataan tuohon suomalaisten hyppyyn, niin en kyllä näe ainakaan tätä mitenkään merkittävästi parempana hyppynä. 7,5, 7,5, 7,5, 8. Pari pistettä vähemmän tulee itse asiassa. 6,5 tekniikasta molemmille, joten suomalaiset kasvattavat johtoaan unkarilaispariin verrattuna kolmannen kierroksen hypyllään. Sitten hollantilaiset Janssen Freitag. Heillä on taaksepäin 2,5 volttia taittain. Janssen ei
ihan onnistu. Hän hyppää vähän pituutta tuonne taaksepäin enemmän kuin Uusi Freitag. Uusi Freitag nousee korkeammalle, mikä tästäkin vähän näkyy. Mutta veteen tuloha on melkein samanaikainen, sen verran raskastekoisempi Freitag on, että tulee nopeammin alas. 8 synkrosta, 6,5-7 tekniikasta ja 67,5 pistettä on ihan mukavat pisteet. Sitten venäläiset, jotka hyppäsivät edellisen hypyn komeasti. Nyt on Tsapilieva siinä parilla taaksepäin 2,5 volttia taittain, eli sama kuin Janssen Freitag äsken hyppäsi. Kyllä. Samaa luokkaa kuin Janssen Freitag. Ei ihan siisteimmät mahdolliset veteen tulot, mutta ei isoja virheitä. Hollantilaispari sai 67,5 pistettä ja 70 tästä ei millään tule venäläisillekään, en jaksa uskoa, mutta niille samoille haminoille kuin äsken nähtiin hollantilaisten. No vähän vähemmän. Melkein piste vähemmän. Siellä on synkrosta 1,75 livahtanut kasien joukkoon. Se teki sen eron. Saksan pari. Puntsel Subczynski saa tietysti raikuvat suosionosoitukset. Heillä ei ole oikein valtava hyvin menneet. Jäivät selkeästi alle 50 pisteen molemmilla pakollisilla kahden kertoimisilla hypyillä. Ja nyt sitten sama hyppy kuin äsken on kahdella edellisellä parilla nähty, tuo taaksepäin 2,5 volttinen. Saksalaisyleisö huutaa, vähän on lähempänä kameraa olevan Subczynskin veteen tulo roiskeisempi kuin olisi ollut tarpeen, mutta muutenhan tuo hyvä hyppy. Ai, siellä on polvet koukussa Puntselilla siitä. Täytyy tulla tekniikasta vähän pistealennuksia. 69,3 ja kyllä siellä 6,5 tulee toiselle tekniikalle tekniikasta ja 7,5 toiselle. Starling Black. Tähän mennessä loistava alku. Pitkästi yli 102,6 pistettä. Ja nyt tulee kierrehyppy eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. 3 tasan kerrointa. Veteen tulossa ongelmia, mutta hyvä. Oikein hyvä. Kyllä siinä on tuo samanaikaisuus ja samankaltaisuus hyvää luokkaa. Veteen tulossa aavistus eri aikaisuutta. Mutta yli 70 pistettä, 72 ja ykkösiksi mennään, kun 2 paria jäljellä. Fedorova Pismenska, Ukrainan pari, tasaista hyvää työtä, niukasti yli 100 pistettä tähän mennessä kasassa. Ja nyt taaksepäin 2,5 volttia taittain, eli tuo tyypillisin tämän kolmannen kierroksen hypyistä. Tämän saman hypyn tulee kohta hyppäämään myös Italian pari Canjotto Dalla P. Se on ihan hyvä jälleen, täytyy sanoa, mutta ei missään tapauksessa sellainen, jolla otetaan Italian paria kiinni, jos italialaiset jatkavat sitä tasoa, millä ovat aloittaneet. Sen verran nuo veteen tulot ovat roiskeisia. Ojennuksessakin vielä siellä taemmalla Fedoromalla on pikkuisen toivomisen varaa. 67,5 kyllä niistä
pienistä virheistä tuomarit rankaisevat. Ja sitten häikäiseviä hyppyjä kaksi jo tehneet. Kanjotto Dallape. Kuten sanottu, sama hyppy kuin äsken nähtiin ukrainalaisparilta. Ei ehkä ihan niin täydellinen hyppy kuin tähän asti nuo kaksi edellistä, mutta ehkä kuitenkin kierroksen paras hyppy kaiken kaikkiaan. No, annetaan tuomareiden tehdä tehtävänsä, mutta ei siinä ainakaan tuossa samanaikaisuudessa ja samankaltaisuudessa ollut toivomista. Pikkuisen oli polvikoukkua Kanjottolla, mutta veteen tulo on täysin samanaikainen. Ja kyllä, 72 pistettä komeasti. Ykköspaikka, 178 pistettä. Suomalaispari on neljännen kerran lauteilla taaksepäin 2,5 volttia taittaen. Heidän vaikein hyppynsä 3 tasan kerrointa. Nyt olisi hyvä onnistua ja varmistaa se, että ei jää 8. sijalle tässä kisassa. Ei. Oi. Tässä vaiheessa vielä pyörintä on hyvä, mutta sitten tuo veteen tulos, ei vaan valmistu tuo hyppy ja niin siinä käy. Katsotaanpa mitä sieltä tulee. 47.7, se ei nyt ole kuitenkaan ihan 4 ja 4,5 on tietysti tekniikasta huonot, mutta 6 synkrosta ei nyt ole ihan surkea, mutta kyllä siinä nyt kova työ on, että tämän parin voittaa. Vaikka Kormoskondos vielä tällä hetkellä tosiaan lähtee viimeiseltä sijalta tähän, mutta heillä on nyt mahdollisuutensa. He hyppäävät saman hypyn, mutta kerien kuin äsken suomalaispari teki taittain. Eli tässä on 0,2 vähemmän kerrointa, eli 2,8. Ei sekään nyt ole mikään kaunis tuo veteen tulo Kondosilla, mutta onhan tämä parempi kuin suomalaisten hyppy, sitä ei käy kiistäminen. Kuinka paljon, se nähdään kohta. Suomalaiset saivat siis 47,7 pistettä ja olivat 5 pistettä edellä tätä paria. No nyt 57 pistettä, melkein 10 pistettä enemmän tulee unkarilaisille ja he ovat vajaan 5 pistettä edellä suomalaisia tällä hetkellä, kun yksi hyppy molemmilla pareilla jäljellä. Jansen Freitag viimeistä edellisen kerran tietenkin myös hypyssään. Ja tämä on kierrehyppy eteenpäin, 2,5 volttia koko kierteellä, 3 tasan kerrointa. Se on paras tähän mennessä tällä kierroksella, vaikka edelleenkin Janssenilla veteen tulossa on pieniä ongelmia. Freitag on hypännyt hyvin, vaikka meinaa astua ulos tuosta laudasta. Siellä taempihin kilpailija aivan laudan reunaan menee tuo vauhti. 71.10 on hyvä pistemäärä. Sapeljeva, Basina, venäläispari, ovat 7 pistettä edellä hollantilaisia ennen tätä hyppyä.
hollantilaiset tekivät 71 pisteen hypyn, joten hyvin täytyy onnistua tässä eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä heidänkin. Sama hyppy siis kuin hollantilaisilla äsken. Ja jos hollantilaiset saivat yli 70 pistettä, niin en näe ainakaan isoa eroa tässä hypyssä siihen hyppyyn nähden, joten 70 pistettä ja ylikin voidaan jälleen odotella, ellei nyt sitten hidastus kerro jotain sellaista, joka jäi ensiksi huomaamatta. Hyvä samanaikaisuus. Oikein hyvä. Pisteen verran vähemmän kuin hollantilaisille, mutta 70 pisteen raja rikkoutuu ja he pysyvät hollantilaisten edellä. Saksan pari, Puntsel Subczynski. Heillä on puolestaan ulospäin 2,5 volttia taittaen. Siinäkin on kolme tasan kerrointa. Viidentenä tässä vaiheessa saksalaiset. Tämä on varmaan saksalaisten paras hyppy tässä kisassa tähän mennessä. Jos jotain motkotettavaa on, niin tuo Puntselin veteen tulo ei ollut ihan täydellinen, mutta Subczynskilla se olikin sitten erinomainen. Vähän tasajalkaa oli tuo ponnistus, mutta eipä siinä väliä, tämä täytyykin olla. Aavistuksen polvikoukkua on siellä taemmalla Subczynskilla. Mutta hyvä hyppy. 72.9 ja hyvät pisteet. Sitten brittipari, joka on esiintynyt erinomaisen hyvin. Tuo seitsemäs sija ei kyllä pidä paikkaansa. Se he ovat tietysti reaaliaikaisessa, kun muutama pari on jo hypännyt yhden hypyn enemmän kuin he. Mutta he ovat kakkosina tässä vaiheessa. Taaksepäin 2,5 volttia taittain. Oikein hyvää, mutta pikkuisen älisiä pläkiin veteen tulossa on ongelmia. Eli oikeanpuoleisen tästä kulmasta. Kyllä siinä on aika paljonkin. Ja toisaalta kun tässä on kolme tasan kerrointa ja 70 tuli muille, niin tässä ei tule 70. Kuutonen vain tekniikasta alisia pläkille ja se jää. Nyt sitten siitä hyvästä sarjasta pikkusen takapakkia tulee brittipari. Ukrainan pari seuraavana. Ulospäin 2,5 volttia taittain, niin ikään kolme tasan kerrointa. Tuo on totta, he ovat neljänsiä vasta. Pismenska joutuu tekemään kovan työn, että saa tuon ponnistuksensa lähtemään oikeasta kohdasta katsomaan, koska se tulee hyvin lähelle laudan kärkeä. Fedorovalla oli hyvä hyppy, mutta tuo Pismenskan laudan kärkeen tulo oli pikkuisen ongelmallinen, mutta silti seiska siitä kuitenkin jää hänelle. Tanja Kaniotto, Francesca Dallapee, Fedorova, Pismenska on ulkona mitaleilta tällä hetkellä. Kolme viimeistä kisaa he ovat olleet kakkosina Euroopan mestaruuskisaa ja tämä pari on sitten ollut voittaja viisi kertaa ja niin näyttäisi käyvän nytkin, jos vaan sama tahti jatkuu. Kierrehyppy eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä kolme tasan kerroin. Kyllä. Se on kierroksen ylivoimaisesti paras hyppy. Siinä ei ollut eri aikaisuudesta tietoakaan. Veteen tulot ovat kunnossa ja kaikki kohdallaan. Execution. 7.5. 8.8. Congratulations.
Action. 8, 8 in the half. 9, 9, 8 in the half. Ausführung. 7,5. Kierteet menevät eri suuntiin, niin se näyttää välillä vähän erilaiselta, mutta se on täysin sallittua. Ja 75-60 ja kärkipaikka sen kuin vankistuu. Viimeinen ja viides kierros on lähtenyt käyntiin ja suomalaiset päättävät urakkansa taaksepäin. 1,5 volttia 2,5 kierteellä 2,8. Kerrointa. Se on parempi kuin edellinen hyppy. Karvosen veteen tulo edelleen vaatii vähän parannusta jatkoon, mutta tällä kertaa tämä ei ole ollenkaan niin selvästi epäonnistunut kuin edellinen hyppy. Ja tässä taistellaan edelleen siitä, ettei oltaisi loppukilpailu viimeisiä, eli 8 sijaa. 57-96. Siellä aika paha viitonen kyllä tuli tuosta Karvosen tekniikasta, mutta tämä on nyt 253-59, eli sellaisen vähän reilu 3 pistettä paransivat alkukilpailusta suomalaispari, joten siinä mielessä mentiin oikeaan suuntaan. Kormos ja Kondos menivät melkein 5 pisteellä suomalaisten ohi tuossa 4. kierroksella. Nyt he päättävät urakkaansa ulospäin 2,5 volttia kerien 2,8 kertoimiseen hyppyyn. Ja aika roiskeinen on veteen tulo. Jos eivät saa enempää kuin 53 pistettä Kormos Kondos, niin suomalaiset menevät heidän edelleen. Nyt on vaikea sitten sanoa, missä tuomaripisteet liikkuvat. 53-76. Ei voi olla totta. 253-59. 5 hyppyä on hypätty ja suomalaiset ja unkarilaiset saavat samat pisteet. Sadasosalleen samat pisteet, eli he jakavat 7. sijan. Mitä ilmeisimmin tässä kisassa, ellei nyt kellekään tule sitten tosi isoa virhettä. Jansen Freitag, heillä on viimeisenä hyppynä sisäänpäin 2,5 volttia. Taittain siinä on 3 kerroin. Olipas mielenkiintoinen kisa, kun 5 hyppyä tosiaan ja ei pienintäkään eroa sitten Suomen ja Unkarin parin välille. No niin, aika mukava hyppy. Hollantilaiset ovat hyppineet kyllä hyvän kilpailun. Se on sitten eri asia, nostaako se heitä 6. sijaa korkeammalle, jolla he tällä hetkellä ovat, mutta ei mitään vikaa tuossa hypyssä. 69,3 ja 300 pistettä on rikottuna. Melkein 50 pistettä edellä laatusta Karvosta, Kormosta ja Kondosta, eli kyllähän siinä melkoinen ero näiden välillä on, kun sitten seuraavaksi Tsaplieva Basina tulee, Venäjän pari, joka on ollut 2 pistettä edellä Hollannin paria 4 kierroksen jälkeen. Se ei nyt ollut ihan sellainen lopputulos kuin halusivat varmaankaan, mutta lasketaanpas nyt 63 pistettä, jos tulee, niin pysyvät Jansen Freitagin edellä ja säilyttävät vähintään sen 5. sijaansa. 66-6, eli ovat edellä hollantilaisparia ja 306 pistettä yhteensä näistä 5 hypystä. Sitten Saksan pari, Puntsel Subczynski, 5. Itse asiassa 4. Kyllä, he ovat 4., koska tuollahan tosiaan Fedorova Pismenska putosi 5. heidän taakseen. Kyllä, Saksan parilla on
Eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä 3 tasan kerroin. Hyvä hyppy, oikein hyvä hyppy. Tosiaan nousivat edellisellä kierroksella jo neljänsiksi ja tällainen hyppy, niin siinähän nyt on pieniä mahdollisuuksia jopa sitten mitalisijoille. Pieni polvikoukku Subsinskilla siellä on, mutta muutenhan tuo on loistavaa. Ja veteen tulotkin erinomaisen hyvät. Gesamt 74,70 punkte. 74,7 menevät ykköseksi. Komeasti 313 pistettä, eli 7 pistettä edelle Venäjän paria. Ja 3 paria on tulossa. Staling ja Black ovat Saksan paria edellä. 5 pistettä. Pyöreästi 5 pistettä, melkein ei ihan. Sanotaan nyt 4,5 pistettä edellä. Eli 70 pistettä pitää rikkoa, että menevät Saksan parin edelle. Oi, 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 oi. Mitä tapahtuu siinä? Täysin eri, aivan eri aikainen. Ja nyt tulee kyllä sellainen takapakki, että eihän tästä nyt 70 pistettä tule millään. Ja näin ollen Saksan pari varmistaa kyllä mitalinsa. Tämä pari on ollut niin hyvä tähän asti ja tämä on ihan eriaikaista. Siinä on vielä Blackillä polvet koukussa. Tästä ei voi tulla paljon pisteitä. Aivan eriaikainen veteen tulo. Siinä on järkytys näköjään lähimpänä tuntona. Synkrosta 5 ja 5,5. Se ei vie tänään Britanniaa, isoa Britanniaa mitaleille, vaikka he olivat 4 kierrosta kakkossijassa jopa kiinni. Ja Saksan pari tietää olevansa vähintään pronssilla. Nyt sitten katsotaan, että Fedorova Pismenska, joka jäi edellisellä kierroksella jo Saksan parin taakse 5. Niin saapa nähdä, mitä tapahtuu. Tämäkin on kierrehyppy, eli se on eteenpäin 2,5 volttia koko kierteellä. Heidän täytyisi saada kyllä aika hurjat pisteet. 76 pistettä, yli 76 pistettä mennäkseen Puntselin ja Subsinskin edelle. Aikamoisen nousun tekee Saksan pari tässä vaiheessa, jos tosiaan nousevat kakkoseksi, niin kuin nyt melkeinpä uskaltaa sanoa, koska 76 ja osia pitäisi tästä hypystä tulla, jotta Ukrainan pari menisi. Oi, oi, ja miten selkeä polvikoukku siellä Pismenskalla. Pistettä, mutta menevät kakkoseksi, eli siis brittiparin ohi ja nousevat mitaleille. Mutta ovat siis kolmansia, mitä ilmeisimmin, ellei nyt Kanjotto ja Dallape aivan selälleen. Tässä tulee, heillä on niin valtava johto jo. 5-kertaiset Euroopan mestarit ovat yhden hypyn päässä 6. peräkkäisestä Euroopan mestaruudesta. Sisäänpäin 2,5 volttia taittain on heidän päätöshyppynsä ja tosiaan siellä on parinkymmenen pisteen kaula jo tähän mennessä ja suoritukset ovat olleet niin puhtaita kuin ne nyt vaan ikinä voivat olla. Kyllä, siinä on Euroopan mestaripari ilman muuta. Ehkä ei heidän paras hyppynsä, mutta ei kaukana siitä. 75 ja 6 on heidän paras hyppynsä tähän mennessä. Jos he ottavat tästä
70 pistettä tai yli, niin he ovat ainoa pari, joka ottaa näistä vapaa-valintaisista kaikista yli 70 pistettä, ja tuleehan se sieltä 74-7. 328,5 pistettä. Se on 15 pistettä enemmän kuin hopealle tulevat Saksan pari, ja sitten Fedorova Pismenska Ukrainasta ottaa kolmannen sijaan. Venäjän pari Zablieva Pasina nousee neljänneksi, ja itse asiassa Janssen Freitag Hollannista viidenneksi, ja brittipari tippuu kakkossijalta kuudenneksi viimeisen kierroksen epäonnistumisensa takia. Tosi masentava viimeinen hyppy Starling Blackille, kyllä. Ja niin kuin näette, Suomi ja Unkari tasapisteissä jakavat seitsemännen sijan. Kaniotto Dallepe, kuudennen kerran peräkkäin Euroopan mestaruuteen, se ei yllätä enää ketään. Kiitokset tämän illan uimahyppy.